Lastenpsykiatri Raisa Kakiatorella on kysymyksiä sinulle, vanhempi. Ajatteletko olevasi oikeanlainen, oikeankokoinen ja oikeanluonteinen? Uskotko, että sinulla on merkitystä? Uskotko, että olet riittävän hyvä? Oletko rakastettu, hyväksytty, arvostettu, ihailtu? Onko sinulla hyvä olla omissa nahoissasi? Koetko kelpaavasi niin, että voit mennä juttelemaan vieraille ihmisille? Kakiatore muistuttaa, että vanhempi voi kohentaa lapsen itsetuntoa yksinkertaisella tavalla olemalla itse tyytyväinen itseensä. Voisin antaa vanhemmille kotiläksyn: paranna itsetuntoasi, tee mitä tahansa, mikä parantaa hyvinvointiasi, tunteidesi hallintaa ja itsesi hyväksymistä. Vanhempien esimerkin vaikutus lapsen itsetuntoon on valtava, sanoo Väestöliiton asiantuntijalääkäri, nuorisolääkäri ja kirjailija Kakiatore. Mitä aikuiset itse ajattelevat kehostaan ja miten he kohtelevat sitä, nähty malli vaikuttaa voimakkaasti lapseen. Emme saa kiduttaa, kiusata ja mollata itseämme tai kumppaniamme. Jos mollaamme, ei paljon auta, että yritämme muilla tavoilla kohottaa lapsen itsetuntoa. Vanhempi on lapselleen peili. Onko se peili hyväksyvä? Tässä vanhemmalle minuutin treeni. Vanhempi voi olla huolissaan siitä, onko siirtänyt huonoa itsetuntoaan lapsilleen. Itsetunto on kuitenkin muuttuva asia, eikä koskaan ole liian myöhäistä tehdä itsetunnolleen jotakin. Ajatukset siitä, olenko riittävä tai olenko arvostettava, ovat vain uskomuksia, ja uskomuksiin on helppo vaikuttaa, Kakiatore sanoo. Mitä, jos harjoittelisit minuutin verran itsesi hyväksymistä juuri sellaisenaan, että kaikki on juuri nyt hyvin? Kun ihminen arvostaa itseään, siinä tuppaa käymään niin, että muutkin alkavat arvostaa häntä. Hyvä itsetunto ennustaa sekä hyvää fyysistä että psyykkistä terveyttä. Mieti, mistä syntyy tyytymättömyytesi omaan ikäsi, kehoosi tai luonteeseesi. Aikuisetkin tarvitsevat lempeyttä, armollisuutta ja hyväksyntää. Se antaa voimaa muuttua. Puolet 50-vuotiaista käy terapiassa sen takia, ettei äiti tai isä koskaan sanonut heille, että olet hyvä tai riittävä. Kakiatore kuvaa lapsuuden perheen vaikutusta ihmisen itsetuntoon. Hyvä itsetunto ennustaa näitä asioita. Korkea itsetunto on tärkeä mielenterveyden osa. Hyvä itsetunto ennustaa sekä hyvää fyysistä että psyykkistä terveyttä. Hyvä itsetunto tietää yleensä hyvää stressinsietokykyä, kysyä sietää vastoinkäymisiä, hyviä sosiaalisia verkostoja, työssä onnistumista ja tyytyväisyyttä elämään. Hyvä itsetunto on myönteistä suhtautumista itseen sekä uskoa siihen, että kykenee selviytymään siinä, missä muutkin. Vanhempien kannattaa vaalia ajatusta, että lapsi on riittävän hyvä. Itsetuntotyötä kannattaa tehdä aina. Ei koskaan tiedä, mikä tsemppaus tai luottamus auttaa. Kun lapsella on tunne, että olen hyvä ja minua kannattaa suojella, se suojaa syrjäytymiseltä. Kun joku sitten kysyy, otatko tätä röökiä, pilleriä tai ainetta, lapsi tai nuori punnitsee toisessa vaakakupissaan se, että saisi respektiä ja hyväksyntää kaveriporukassa. Toisessa vaakakupissa on terveyden menettäminen. Jos lapsi ajattelee olevansa suojaamisen arvoinen, hän sanoo ei kiitti, en mä ota, Kakiatore sanoo. Lapsen aivot uusiksi 2 viikossa. Raisa Kakiatoren mukaan lapsen itsetuntoa voi kohottaa myös kiukkuinen, ärtynyt vanhempi, joka ei aina jaksa rakastaa. Riittää, että lapsi tulee säännöllisesti nähdyksi ja kuulluksi, lapsen aivot uusiutuvat 2 viikon välein. Koko ajan tulee uusia ajatuksia ja pelkoja. Siksi kannattaa kysyä usein, mitä mietit juuri nyt, mistä haaveilet ja mitä pelkäät. Lapsella on äänioikeus, vaikkei aina päätösvaltaa. Sille kannattaa, vaikka vastaus tulisi vasta viikon päästä tai ei silloinkaan. Kun puhutaan, kännykät, telkkarit ja läppärit ja pelit pannaan kiinni, lapsen itsetuntoa edistää välittävä, innostuva aikuinen. Sanotaan, että yksi turvallinen aikuinen riittää. Kyllä kuulostaa surkealta, jokaisella lapsella pitäisi olla ainakin 10 aikuista, jotka olisivat aidosti kiinnostuneita hänestä. Mitä vähemmän vanhemmat ovat lastensa kanssa, sitä vähemmän he vaikuttavat. Vanhemmat kilpailevat lasten elämässä ajankäytöstä hyvin massiivisten asioiden, kuten somen, kanssa, Kakiatore vertaa. Oman kehon tunteminen ja arvostaminen auttavat suojelemaan itseään. Opeta lapselle turvallisuustaitoja, eli opeta esimerkiksi sanomaan ei, kenenkään ei tarvitse toimia vastoin omaa tunnettaan esimerkiksi miellyttääkseen muita. Älä pidä yllä ajatusta, että kehossa olisi pahoja, rumia tai tuhmia paikkoja.
Tällainen ajattelu rikkoo lapsen minäkuvaa. Itsetunto paranee 9. luokalta 5060 VUOTIAAKSI asti, mutta niillä, joilla itsetunto on ollut 9. luokalla heikko, itsetunto jää muita heikommaksi vanhanakin. Mitä tehdä, kun itsetunto romahtaa? Itsetunto on kaikkein heikoimmillaan 1214 VUOTIAANA. Lapsi tarvitsee tukea erityisesti silloin, kun hän kokee musertavan pettymyksen tai tuntee lopullisuuden tunteita eli ajattelee, että tilanne ei voi enää muuttua tästä paremmaksi. Kun lapsen itsetunto romahtaa, hän tarvitsee tyynen, rauhallisen aikuisen, joka sanoo, että tunne on pelkkä tunne, se menee ohi ja olen varma, että sulle käy vielä hyvin. Itsetunto paranee 9. luokalta 5060 VUOTIAAKSI asti, mutta niillä, joilla itsetunto on ollut 9. luokalla heikko, itsetunto jää muita heikommaksi vanhanakin. Mitä tehdään 15-vuotiaaksi asti, on ratkaisevaa, Kakiatore ynnää. Tampereella tehdyssä seurantatutkimuksessa tutkittiin nuorten itsetunnon kehitystä. 9. luokalla tytöistä 18% oli huono itsetunto ja 10 vuoden kuluttua itsetunto oli huono 20%. Pojilla luvut olivat 7 ja 5%. Itsetuntoon vaikuttavat myös aikuisten mallin lisäksi myös esimerkiksi hormonit, virkeystila ja ravitsemustila. Vanhemmilla on iso haaste, nykyvanhemmat ja isovanhemmat ovat suuren haasteen edessä, koska vanhemmuus on muuttunut valtavasti, sanoo Raisa Kakiatore. Ainakaan minä en voisi siirtää lapsille yhtään kasvatusmallia, Kakiatore sanoo, että meillä Suomessa on ollut erittäin väkivaltainen kasvatustyyli. Näitä perinteitä ei kannata jatkaa, vaan hakea apua, jos ei pysty hillitsemään itseään. Älä kurita lasta fyysisesti, äläkä henkisesti. Väkivalta saa lapsen tuntemaan, että hänen kehonsa on vain sen arvoinen sitä sarkin kohdella kaltoin. Lapsia tulee ohjata kunnioittamaan ja suojaamaan omaa ja toisten kehoa. Älä käytä myöskään henkistä väkivaltaa, kuten mitätöintiä, nolaamista ja tai hylkäämisellä uhkaamista. Yritä kohottaa itsetuntoa positiivisen kautta, esimerkiksi sanomalla teinille, jos sä ojentautuisit aivan suoraksi, kaikki näkisivät, miten kaunis tai komea olet. Tai jos leikkaisit vähän otsatukkaa ja vähentäisit vähän mustaa väriä silmistäsi, kaikki näkisivät, miten kauniit silmät sinulla on. Läheisyys kasvattaa itsetuntoa. Läheisyys, turva ja lohtu kehittävät lapsen itsetuntoa. Mitä enemmän suittu, halittu ja painittu, sitä parempi stressinsietokyky, keho, itsetunto ja sosiaalinen älykkyys lapselle kehittyy, Raisa Kakiatore listaa. Kannattaa koskettaa myös poikia. Se voi tuntua hassulta, ellei siihen ole totuttu, 5. kerran jälkeen koskettaminen ei tunnu enää oudolta. Lapselle tekee hyvää, että häntä hoivaavat sekä miehet että naiset. Jos lapsi pääsee armeijaikään asti ilman, että kasvattajana on mies, se antaa viitteen siitä, että pienten lasten avuttomuus tai keskeneräisyys ei kuulu aikuisten miesten maailmaan. Syntyykö kauneus puhtaudesta, hyvyydestä, siitä, että on tasapainossa itsensä kanssa, rakkaudesta, onnellisuudesta, suosittuudesta, laihuudesta tai lihaksista, mikä on perheen tunneilmapiiri, lapsen elämän tunneilmapiiri, jonka vanhemmat useimmiten pääosin luovat, vaikuttaa itsetuntoon merkittävästi. Ilmapiiriä kotona voivat heikentää esimerkiksi puutteellinen elämänhallinta, talousvaikeudet, kriisit ja sairaudet, nämä kaikki vaikuttavat lapsen hyvinvointiin. Lapset vaistoavat kriisit ja alkavat sopeutua peitellä omia haasteitaan. Kaikki kriisit olisi hyvä selvittää ja puhua niistä lapsen tasolla. Muuten lapsi ottaa kantaakseen kaiken, mitä perheessä tapahtuu, nimimerkillä kokemusta on, Kakiatore sanoo. Itsetunto olkoon kansallinen suojelukohde, hän jatkaa. Kotoa saadut mallit vaikuttavat myös siihen, kokeeko lapsi, että on hyvä juttu olla poikatyttö, josta kasvaa miesnainen. Millaisia mielikuvia perheessäsi viljellään naisesta ja miehestä, arvostavatko sukupuolet toisiaan, miten sukupuolet puhuvat toisilleen, mitä kotonasi mielletään, mitä mies ja nainen saavat. Tehdä murrosiässä itsetunto voi olla koetuksella. Itsetuntoon vaikuttavat myös muut lapsen kohtaamat aikuiset ja lapset sekä media ja sosiaalinen media. Sosiaalisessa mediassa haetaan Kakiatoren mukaan koko ajan oman itsetunnon vahvistusta. Hän näyttää arviointikyselyä, joita nuoret kierrättävät somessa toisillaan playeri hyvä perseruma ja niin edelleen.
Tuntuu, että oma julkisuuskuva täytyy muokata jo pienenä, etenkin yläasteelle mennessään taisteltava se paikka auringosta. Murrosiässä viidesosalla tai neljäsosalla nuorista voidaan diagnosoida jokin mielenterveyden häiriö. Itsetunto voi olla murrosiässä koetuksella tulevat erektiot ja valkovuodot ja lapsella on kokemusta vasta lapsena olemisesta. Murrosiässä kaverit kiusaavat helposti toisiaan. He ymmärtävät, että kaikki muutkin ovat hämmentyneitä, sanoo Raisa Kakiatore. Murrosiässä voi tulla myös ulkonäköpaineita. Monet tytöt ihannoivat laihuutta ja pojat lihaksia. Silloin pitää varoa luomasta lisää ulkonäköpaineita. Ei pidä sanoa esimerkiksi taas se on lihonut ja ei kai sillä voi jo olla kengän numero 39 ja noin rasvainen iho, mistä kauneus ja komeus syntyvät. Lastenpsykiatri vinkkaa miettimään lapsen kanssa yhdessä, mitä kauneus tai komeus on, mistä se syntyy, mitä kauneudella saa, syntyykö kauneus puhtaudesta, hyvyydestä, siitä, että on tasapainossa itsensä kanssa, rakkaudesta, onnellisuudesta, suosittuudesta, laihuudesta tai lihaksista. Geeneihin ei voi vaikuttaa, mutta paljon voi pukeutumalla, puhtaudella, siisteydellä, käytöksellä, kukoistamalla, pitämällä huolta terveydestä, syömällä hyvin ja olemalla optimistinen, Kakiatore listaa. Lapsen kanssa voi myös keskustella siitä, millainen on normaali vartalo, tavallinen riittää. Kakiatore ohjaa vanhempia hyväksyvyyteen, jos lapsi epäröi sukupuolirooliaan, on olemassa ruohoa ja puita ja siinä välissä pensaita, ja nämä kaikki ovat ihan ok. Raisa Kakiatore puhui keskiviikkona Taidekaaren vanhempainillassa Tampereen Steiner-koululla. Nyt on lasten oikeuksien viikko.